Deep Web on yksi oudoimmista asioista maailmassa. Ei siksi, että se toisi ihmisille iloa, vaan siksi, että se näyttää ihmisluonteen täysin sensuroimattomana. Siellä voit sanoa mitä haluat, ostaa mitä haluat, tehdä mitä haluat. Sinulla on täysi vapaus. Olin aina ollut kiinnostunut Deep Webistä, ja kun tämä tapahtui, olin vielä opiskelija. Kampuksella moni oli alkanut käyttää Deep Webia, ihan kuin se olisi uusi muoti-ilmiö. Kun niin moni käytti sitä päivittäin, ajattelin, että se olisi turvallista kokeilla. Olin kyllä kuullut kaikkia kauhutarinoita, hakkereista, törkeistä sivustoista ja siitä, miten ihmiset ovat löytäneet jopa sinun osoitteesi. Nämä tarinat olivat pitäneet minut poissa Deep Webistä aiemmin, mutta nyt, kun kaikki käyttivät sitä, päätin kokeilla. Pyysin kaveria tulemaan auttamaan asetuksissa. Kun hän tuli, avasimme läppärin ja aloimme asentaa kaikki tarvittavat ohjelmat. Hän sanoi, että käytämme Tor-selainta, joka mahdollistaa Deep Webin käytön. Hän kysyi myös, aionko tehdä mitään laitonta. Vastasin tietenkin ei. Hän sanoi, että jos ei aio rikkoa lakia, ei tarvitse asentaa Tails-ohjelmaa, joka olisi ollut vielä turvallisempi. Hetken päästä kaikki oli valmista. Minulla oli uusi IP-osoite ja kaveri neuvoi minua, miten toimia. Hän korosti vahvasti, että käyttäisin Hidden Wikiä sensuroituna, jotta en törmäisi johonkin, mitä en halua nähdä. Noin 2 viikon käytön jälkeen tunsin itseni jo ammattilaiseksi. Olin selannut monia sivustoja, keskustellut mielenkiintoisten ihmisten kanssa, jopa ostanut vähän kannabista. Tunsin itseni liian itsevarmaksi ja päätin tutkia syvemmältä. Laitoin Hidden Wiki ei-sensuroiduksi ja aloin tutkia linkkejä. Tor on hidas ja monilla sivuilla ei ollut mitään, mutta lopulta löysin sivun nimeltä All Decor. Se oli iso keskustelusivusto, täynnä eri aiheita. Olen nähnyt väkivaltaelokuvia ja oikeita videoita netissä, mutta tämä sivu oli jotain muuta. Käyttäjät kertoivat itse tehdyistä teoista ja vaikuttivat olevan tosissaan. Eräs käyttäjä nimeltä Culture045 sai paljon huomiota yhdessä huoneessa. Hän kertoi, miten oli murtautunut jonkun kotiin, piiloutunut sängyn alle ja hyökännyt perhettä vastaan. Kuvauksensa mukaan hän hyökkäsi vanhempien kimppuun ja pahoinpiteli heidät hengiltä. Sitten hän kertoi, kuinka vei perheen tyttären mukaansa. Aluksi luulin hänen liioittelevan, mutta sitten hän alkoi julkaista kuvia. Ne olivat järkyttävimmät kuvat, mitä olen nähnyt. Lapsi oli selvästi pelokas, pahoinpidelty ja sidottu. Kuvissa näkyi mustelmia, verta ja epätoivoa. Lopuksi yksi kuva näytti miehen pitelevän poraa ja valmistautuvan käyttämään sitä. Hän katsoi kameraan kuin olisi ylpeä. Kirjoitin keskusteluun. Te olette sairaita. Toivottavasti poliisi löytää teidät kaikki. Miten te edes pystytte nukkumaan yöllä? Heti alkoi tulla vastauksia. Jotkut pilkkasivat, sanoivat, että olin yhtä avuton kuin se lapsi. Ja että minun pitäisi pysyä poissa aikuisten netistä. Minua nimiteltiin ja vähäteltiin. Sitten Culture045 kirjoitti, ihan oikeasti, missä asut kaveri? Varmasti moni haluaisi nähdä sinutkin täällä sivustolla. Tein elämäni suurimman virheen ja kirjoitin takaisin. Aion soittaa poliisille ja sulkea tämän sivun. Vähemmän kuin minuutti myöhemmin koko sivu meni mustaksi. Sitten ilmestyi vihreä chat-laatikko, jossa nimimerkki Admin1 kirjoitti. Soita poliisille ja tulet katumaan sitä. En vastannut. Otin puhelimen ja silloin se tapahtui. Sain uuden tekstiviestin, jossa luki, soita poliisille ja olet kuollut. Ei lähettäjätietoa, ei numeroa, vain tyhjä lähettäjä. Katsoin takaisin tietokoneeseen ja näin, että webkameran valo syttyi. Peitin sen nopeasti, mutta ruudulle ilmestyi kuva minusta katsomassa puhelintani. Jähmetyin. Admin kirjoitti taas, laita puhelin alas ja ota kameraa peittävä esine pois. Laitoin puhelimen alas, mutta en ottanut kameraa peittävää esinettä pois. Hyvä on, admin sanoi. Heti perään hän julkaisi koko nimeni, ikäni ja osoitteeni. Ja sanoi, olisi sääli, jos sinä tai koulukaverisi katoaisitte. Avasin kameran peitteen. Se neuvoi mua, miten poistan kaiken niin, etten pääse takas sivulle enää. Seurasin tarkkaan jokaista ohjetta. Lopulta sain viestin, nyt pysy poissa. Taas ilman lähettäjää. Soitin silti poliisille mun kaverin puhelimella, mutta ne ei koskaan löytänyt koko sivua.
Jos aiot mennä Deep Webiin, älä koskaan selaile huolimattomasti, varsinkaan ilman lisäturvaohjelmia. Mä olin tyhmä opiskelija. Toivon, ettei kukaan tee samoja virheitä kuin mä. Muutin toiseen paikkaan ja vaihdoin kaikki tiedot, mutta näen paineaisia yhä.